sen tunnin. No, Se on pelottava. kumminkin. Sanoo taas, että mä en oo missään tekemiseen sun kanssa. Mä en oo sun kaveri. Niin on väärä sun kaveri, en kuule. Mä en sun kaveri enää. Hehehehe, se nelonen. Ota se sun sinko ja räjähtä ne. Ok. Terve menoa, pojat. Joo. Ei sitten, ei millään niinku vain onnistuvat. Ei oo minkäänlaista järkeä tässä hommassa. Mä yritän nyt tällä mun singolla ammuskella ihan niinku henkeni edestä, mutta kun ei sitten, ei niinku, ei millään. Ei sitten, ei niinku millään. Pitäis kyllä vähän järki kätteen kyllä ottaa. Järki kätteen. Ajaa, tuo kissa meinaa tippua tuolta katosta. Mä menin spawnille, mä kävin ostaa singun. Ajaa, no kuitenkin tuo kissa yrittää tiputtautua tuolta kattokruunusta. Mitä? Niin. Kuka ammatin? Et sinä ainakaan. Minä näyttäisin sinne. Tämäpä oli sitten tässä.